Sivussa loukkaantumista takia, mutta nyt siis tämä ottelu on mieleen uran 47. ottelu, kun Lukas Kaupala on gol! Ja juuri kun pääsin sanomasta, ilmiömäisellä potkutekniikalla varustettu Lukas Kaupman niittaa kauden ensimmäisen liigamaalinsa ja PK35 Vantaa siirtyy boksiin. Rahimin pudotus, Kaupman päättää ampua suoraan ja todella kauniisti ampuukin. Takatolpa kautta palloreppuun ja Honka johtaa. Pelaamaan pallon takapiston siihen ikäisen ristaisen tulee Kaupman ja maali! Jopa Pasi Pihamaa innostuu penkin edessä. Onnen hyppy. Kotiyleisö vaatii vapaa potko, sitä ei tule. Honka hyökkää, Kaupman pääsee laukumaan ja laukoo pallon kauniisti maaliin. Lukas Kaupman. 10 metriä, joten ostaa kyllä ainakin itse tämän alle meidän tuomion. Kaupman ei jää sitä harmittelemaan, vaan ampuu sitten vapaapotkusta 2-0 maalin. Kun erikoistilanne ja Kaupman ampuu kotiin. Kaupman ulkokautta vai? Näyttää siltä. Hyvän näköinen vapari ja on hyvä vapari ja sinnehän se menee. Suoraan tinttaamaan tuon keskitykseen. Nyt on Kaupmanilla paljon tilaa, Kaupman. Siitä lähtee kovalla tällä pallolla ja pallo on maalissa. Kaupman ottaa sen oikealla alas. Jos olisi vähän paremmin toimisi vasuri, niin siinä olisi paikka. Ja sitten pelko. Tässä olisi Aho. Pallaa kuitenkin siihen Kaupmanille. Kaupmanilla olisi jo keskityspaikka. Keskitys lähtee ihan hyvä. Se on ja siellä on 2-0. Siellä on Aleksi Ristola ja tällä kertaa mies maaliteossa onnistuu aivan vapaana. On siellä. Korjataan sen verran, että on kyllä veteli siellä vasemmalla laidalla. Winchester tuonne ihan kärkeen tulee ja oikealla lailla sitten 6 Saku Kvist. Ja vielä kärjessä peli ajoin. Hyvä keskitys tulee ja kyllä on upea maali. Natsi Kuutsi siirtää PK:n 2-0 johtoon. Loistavan suorit. Antti Munukan pillisoi. Lukas Kaupman pallon takana. On sen käsi pystyssä, se on omille pelaajille merkki. Kaupmanin kiertäinen pallo, se tulee taka-alueelle. Siellä on täysin vapaa, Rauta pelaaja! Rauta siirtyy! Käsi pystyssä Kaupman ja nyt tulee vaarallisen näköinen ja siinä on kaksi. Tettava takaisku Ilvekselle. Työkespan häviikän Kouklausson. Ongan kulmapotku, se tulee sinne aivan pilkun tuntumaan. Ja joukko on myös tehnyt erikoistilanne maali. Kaupmanin nosto taka-alueelle, siellä on Ivanov vapaana. Vaan ensin tulee tämä Hongan kulma ja siellä ollaan kulmalipulla kädet pystyssä. 10 sormea kohden taivasta ja sieltä tulee kierteinen kohden maali. Ja siinä tulee hyvä pusku ja myös. Ja sinne se tulee maalille ja lukema. Vastassa on Kiiton Isakson. Kaupman. Viidiesku kantamassa painetta ja hieman nappaa oikealla kädellään kiinni. Jakaa laitaan. Lukas Kaupman. Kaupman leikkaa keskustaan. Hyvä syöttö Junes Rahimi. Kaupmanille. Kaupman rauhoittaa pallo keskelle Ervaasille. Sitten Kaupman sinne väliin hakee Kanchille ja siinä on kannattaja katsomo on ollut täysin hiljaa. Sieltä ei ole kuulunut yhtään mitään. Nyt tulee sitten Borjas. Borjas ei ole paitsi, jossa Borjas ohittaa siinä viskoon. Lamrani. Kaupman vähän samantapainen pystysyöttö jälleen kuin hetkiä aiemmin. Jälleen pääsi Honka nopeaan riistoon ja nyt tulee Kaupman vaarallisen oloisesti. Kaupmanin vasurin paikka, sieltä lähtee laukaus ja hieman menee yli. Perovo yrittää näppärästi kantapäällä jatkaa. Tapahtuu sille se. Paa virhe, hoi Lukas Kaupman! Kine koipeineen välissä. Martin. Kaupman. Näppärästi ohittaa siinä taivon. Sitten laukauspaikka ja laukaus lähti. Ja keskikenttäpelaajien välillä tullaan tänään näkemään vaihtoja. Mitä tekee nyt Rahimi? Pujottelee lähes koko vetän läpi. Ja tässä on vielä Lukas Kaupmanin paikka ylärimassa kila. Ja sitten on Kaupmanin paikka ja punaisen kortin ja se on tätä pelin kuvaa muuttanut luonnollisesti aivan valtavasti. Kaupman, matala pallo siihen. Martin.
Biilo liukastelee, Kaufman pääsee keskittämään, sitten Kanji! Ervas lähtee pujottelemaan, pelaa pallo takaisin laittaa Kaufman, jolla on tilaisuus keskittää. Kaufmanin keskityspallo, se tulee Korhoselle. Kaufman. Kaufman. Ei pääse nyt leikkaamaan siihen keskelle. Samalla tavalla Kaufman kuitenkin edelleen pallossa, nyt tulee jälleen Kaufman. Lähtee hakemaan. Oot sanonut joukkuetta ennen tätä ottelua. Kun Honka tulee, Kaufman nää. Jälleen palloa sen linjaan. Työmeriä jälleen. Kaloi pelaa Kaufmanille. Kaufman lähtee haastamaan. Tulee siinä rähmysestä ohi. Kaufman, hänellä jälleen tilaa keskittää. Kaufmanin pallo tulee sinne. Marttinia läpi. Tervas. Rauhallisesti laitaan Kaufmanille. Kaufman ohittaa siinä nätisti Sjöruusin. Tervas tulee. Hyvin tuohon tilanteeseen nappaa pallo Hongalle. Kaufman pystyy neppaamaan pallon sitä. Maalin teossa nyt lähtee. Ervasin vapaa potku. Kilpistyy kuitenkin muuriin. Sitten Diogo Tomasille ja Javi Ervasille tässä toisen jakson alkupuolella. Nyt Lukas Kaufman palloon. Kaufman väistää hyvin Tanskan taklauksen. Siirto viereen Nimli. Uusi maalia ja täysi pistepotti matkaa Mariehaminasta. Honka puolestaan hallitsi Rovaniemellä ottelua tilastojen valossa. Osin melko selkeästikin, mutta Rovaniemen palloseura nappasi 2-1 voiton ja Hongan edellisestä